Tube Muffin Modder 9 ja tossa mun kaverit, tossa Ima, tossa Henri. Ja tänään tehdään Beanwoods haaste. Ja 15 subscribing spesiaali samalla. Aloita sä, Juhani. Miksi? Eikö me ette nuorimmat... Ei taas tätä. Jees, tinkis. Ei se oo se. On se tää. Se on niinku vaihon. Ei, koska siinä on noita vihreitä täpliä. En mä tiedä miksi mä vaihdin. Tää on tinkis. Varo Henri. Mä oon seuraavaan. Ei mikään. Valkoinen. Se on enemmän valkoinen. No oikeastaan keskellä. Mikä tää valkoinen on? En mä tiedä. Vauvanvaippa tai... Ei oo, se on toi kootapa. Vauvanvaippa tai kokonut. Valkoinen on... Niin. Vauvanvaippa tai se ei kokos. Mikä? Kokos! Se joku! Mitä? Koiraruoka tai sitten suklaapanokas. Tää maistuu vähän oudolta nyt. Koiraruoka. Miltä maistuu? Pahalta. Sitten tääkin on vauvanvaippa, hyi jumpe. Mikä metsästä se oksentaa? Tää taisi olla nyt tuo kokonut. Valkumaku oli hyvä, mutta tää jälkimaku on vähän huono. No. Ja tuli pikku pätkäys, kun tuo pikkusisko tuli tuolle tänne. Vihreä ei. Se on joku limeä tai joku. Se on limeä tai Lamppi. Mikä? limeä tai ruoho. Ei, ruoho. No niin, mä otan sen sulle kerran sen Miltä se vaikuttaa? Sitten koiraruoka aika. Jou! Gimana Gimana? Minä ainakin mä juossakin vähän siellä. Lupa lona video jäi ne lona. Eli me kuvataan tänne. Mä peidän Ollaan video kaverissa kuvaamassa. Tuli pikku pätkäsy, koska pikkusisko tuli tänne. No niin, Henri, sun vuoro. Mikä? Mikä ihmettä? Vauvanvaippa ehkä. Tämmönen. Mikä tää on? Se on vauvanvaippa tai joku. Matamuna tai sitten Yrittää ottaa siis karkea toi sen pikkusisko. Mikä se oli? Mikä siinä on? Miltä maistuu? Noin. Pahalta. Ei ole matamuna. Hyvä mätämuna. 20 vuotta. Hyi hitto tuolla. Hyi henki alkaa haisee. Älä hengitellä sun kautta. Okei. Ei. Se on jonkun puolella. Ei tullutkaan jonkun puolella. Mulla on haisee täällä. Älä nyt, mä haluan haisella sun. Koukos. Ei kun äsken oli vauvanvaippa. Tää on koukos. Se oli tuo vihreä. Ei se on tää. Miltä maistuu? Hyi hitto. Paha karkea. Miltä maistuu? Joo, tää itse oli sama mikä mulla tuli. Lola. Mun vuoro. Mikä se on? Mikä? Koiraruoka. Tai joku. Suklaa. Vanukas. Koiraruoka. Koiraruoka tekee aina koiraruoka. Kohta kun mun kaveri ehkä oksentaa. Iskä tuli maistamaan näitä. Ei hitto, tästä tulee maailman huonoin tubevideo ton takia. These chili beans made like a light. Mä alan kuvaa jo.
Noniin, joo, ihan sama. Kenen vuoro? Sinun. Ei. Sä oot näin eka. Ei, miksi mä tuun? Ei sitä voi kakku. Mä siirrän vähän kameran paikkaa. Se voi olla tutti. Mä siirrän vähän kameran paikkaa. Kenen vuorta? Kenen vuorta? Oot. Nyt tossa on ne karkit. Tossa. Oksennaksää? Kenen vuorta? Henri sun. Ei oo, kun mä pyörittiin Henrille. No. Enemmän stinkisaks. Hyvin Henri, mä suosin. Mikä on stinkitsak? Hitto, en mä halua syöttää sua niinku vauva. Stinkisaks on. Et sä lähde enää oksentaa. Mä oon ainoa, joka on oksentanut. Kahdesti. Mä oksasin koulussa. Mitä kun sä söisit sipsiä? Miltä maistuu? Hyvältä vai pahalta? Eka hyvä ja sitten paha. Hyi, se henki haisee. No niin, Henri. Siis kolmas. Hei! Vihreä. Ei! Uudestaan mä tekin ota stinkis. Ei kun, se on kokoonnut enemmän. Mä liikutin, se oli näitä. Jos se oli niiden välissä, niin ei lasketa. Oh, yeah! Vaalea vihreä. Raa! Ei edes nauraa. Mun vuoro. Hyi hitto! Ai Henri, hyi. Hyi hitto! Mun henki. Mitä sä et pyörittänyt? Pyöritinhän mä, se on sini. Ei sini, mä vihaan sini. Sitä. Mä en edes ole maistanut. Mikä sinistä? Mikä sininen? Mikä? Hammas, tahna tai... Hammustaan tai berry blue. Nam. Mikä? Tässä on ne kaikki maut sitten. Mun vuorta. Hammastahna on hyvä. Mun Tässä on ne kaikki maut. Onko mutta mun vuorta sitten? Joo. Stinkit joka, mä en pyörittänytkään kunnolla. Anna minä pyöritää kunnolla. Tämä on stinkisoksilla. Tää koko. Siis hammastahna. Tai vauva-vaippa. Eli näitä kaikkia. Kokosta. Kokos on vuoro. Nyt se saa koittaa tuon. Mitä tossa lukee? Ei, hammastahna. Ei, mä saan hammastahna. Hammastahna on hyviä. Tän on hammastahna tai mustikka. Mä saan hammastahna. Jauhki hyvä. Joo, mutta vähän pahaa. Taas hammastahna. Sä pyöritit vaan näin. No, miten pitäis pyörittää? Mä pyörit aina näin. Kyllä hammastahna. Se on hyvä. Tuomas ei tykkää hammastahnasta. Se huu. Mä sain tuommoisen punaisen jutun. Mä sain jonkun tuommoisen punaisen. Tuommoisen punaisen. Mikä se on? Tuo. Mikä tuo? Tämä punainen. Stinkisaks. Mitä? Onks niitä kaksi? Takaske. Muuten stinkisoksia ei oo ennen. On täällä viime. Mä toivon, että syö yhden. Mä toivon, että tutti. Tutti. No joo. Varo Henri. Mikä oli tutti? Ei. Vittu. Mitä? Oota. Ei vittu. Hei, saa ottaa kahta. Tuu katsoa Imania. Juu. Tuomas, tuu katsoa kun Iman syö tätä valkoista. Tuoma. Mä mennään oksentaa sitä vauvanvaipasta. Kokonat. Tai baby. Mä tarvin vettä. Kyllä mä tarvin vettä. Okei, tässä oli
Hitto tuo vauva vaippa perhe. Mä suosittelin varmaan sun hammastahana, kun sehän puhistaa hampaita. Ja henkeä. Mun henki haisee. Nyt mä oksensin seinille. Seinille? Hänenkin kuvaus. Se on jo päällä. Ei oo. Mun vuoro. Jes, ruoho. Tee vaiva. Popcorn. No joo, vähän silkeä. No. Hyvittä. Mä jauhtin tilaamassa. Salelle yksi. Annetaan. Sai vihreä. Ei vittu. Ei oteta vihreätä, annetaan tää. Tuomas. Hei, käykää hakkee joku roskis. Eikö mennä sun vessaa? Vai? Niin mä olen omassa Amelia kuperana. Mitä laidaan samassa Amelia? Otko Viki? Titis la. Mihin laitetaan? Et mä haatin kuvaa. Siltä vai ei? Mihin laitetaan tää? Hitto toi sylkäs roskito. Tai siis vessa. Mihin laitetaan tää? Pietetään sitä. Imata pietetään. Ei se halua syödä. Ei sitten. Se ei uskalla syödä. Se ei uskalla syödä. Jalo. Ei syö sitten. Jalo. Mä pelaan tästä työt hove. Onks tosta? Tää on jau. Anna sille vauvan vaippa, jos se haluaa. Mikäli vauva? Oot, eikö se vauva? Joo. Tää on pelaan työt hove tästä. Joo, saa. Tuohon on se. Jätkä sai vauvan vaippa. Jätkä sai vauvan vaippa. Mikäköhän paikka? Ei Tuomas. Toi sai vauvan vaippa. Luonne alaseen. Nyt ei tulla. Nyt mennään pois. Hitto se heitti sen maan se karkki. Kerran toi ei syönyt sitä karkkia, vaan heitti sen vessaan. Ei. No niin, syöt sen vielä sitten. Että menkää kaivaa ja syössä. Mä luovutaan. Et luovuta. Mä oksennan muuten. Mulla on räkä. No niin, Ima, sulle tuli tämä räkä tai joku. Jau. Oiko? Iveti jame. Räkälmytti. Hyi. Vilva. Hyi. Noin. Hyi. Mikä tuli? Hyi. Räkä. Joo, räkä sille tuli. Imalle tuli räkä. Räkä nenästä. Näin, räkä nenä. Vaikka tuohon karkkiin on vaan laitettu räkkää ja laitettu vähän sokeria ja tehty tuommoinen muoto. Hyi. Henkka, sun vuoro. Ja me... Mikä? Jatka luovuttaa. Mitä siinä oli? Räkä tai päärynä. Mikä? Räkä tai päärynä. Ei oo pahaa. Me! Se on muu oksennuspaikka. Et me sinnekään. Sä sylkäsit sen. Hyvä. Ei, sä et tee mitään. Sä rakentat videon ees. En minä tiedä miksi mä rakentan, mutta toi on Urpo. Nähdään seuraava jakso päässä, kun aika loppuu tästä. Moikka!